Hei. Nyt kerron, mitä on tärkeää tietää seksistä, kun olet Suomessa. Pariskunta. Pariskunta tarkoittaa kahta ihmistä, kaksi ihmistä, jotka haluavat olla yhdessä. Pariskunta voi olla nainen ja mies, mutta pariskunta voi myös olla mies ja mies tai nainen ja nainen. Suomessa pariskunta voi asua yhdessä, vaikka he eivät ole naimisissa. Naimisiin ei ole pakko mennä. Pariskunta voi asua yhdessä ja heillä voi olla lapsia, vaikka he eivät ole naimisissa. Myös mies- ja miespariskunnalla tai nainen ja nainen pariskunnalla voi olla lapsia. Tärkeintä kaikesta on muistaa, että toista ihmistä täytyy kunnioittaa. Suomessa on tasa-arvo. Tasa-arvo tarkoittaa, että kaikki ihmiset ovat samanarvoisia, yhtä tärkeitä, riippumatta siitä, mikä on heidän sukupuoli, oletko mies vai nainen, mikä on seksuaalinen suuntautuminen, oletko hetero vai homo, mikä on uskonto, oletko kristitty, muslimi, buddhalainen, ateisti, mikä on etninen tausta, esimerkiksi ihon väri, tai jos sinulla on jokin sairaus tai vamma. Kaikki ihmiset ovat tasa-arvoisia. Ja tasa-arvo koskee kaikkia, jotka ovat Suomessa. Kun kunnioitat toista ihmistä, kaikilla on turvallista. Turvallisuus tarkoittaa myös sitä, että seksiin täytyy aina kysyä lupa. Myös naimisissa seksiin täytyy puolisolta, eli mieheltä tai vaimolta, kysyä lupa. Seksiin pakottaminen on Suomessa vakava rikos. Kaikilla ihmisillä on oikeus sanoa ei. Kaikki ihmiset voivat sanoa ei, jos he eivät halua seksiä. Ihmisen vaatteet tai se, mitä hän tekee, miten hän käyttäytyy, tai jos hän on juonut alkoholia ja on humalassa, se ei tarkoita lupaa seksiin. Aina täytyy kysyä lupa seksiin ja koskettamiseen.
Seksiin pakottaminen on vakava rikos Suomen laissa. Suomen laki koskee kaikkia, jotka ovat Suomessa. Siis kunnioita toista ihmistä. Kunnioita Suomen lakia. Jos sinulla on lupa, muista myös pitää huolta terveydestäsi. Kunnioita toista ihmistä ja itseäsi. Käytä kondomia. Kondomi suojaa raskaudelta ja seksitaudeilta, seksisairauksilta. Kondomeja voi ostaa Suomessa kaupoista, kioskeista ja apteekeista. Jos et tiedä, kysy. Kunnioita minua, niin minä kunnioitan sinua.